Valtteri Bottas Iskuareenalla tehtiin tänään hyvää iloisen meidän kiekkoa tapahtumassa koulukiusaamista vastaan. Paikalla oli saapunut mukavasti yleisöä. Millainen maku tapahtumasta jäi? Tosi hauskaa oli ja hyvä maku jäi kyllä, että onneksi saatiin jengiä katsomaan. Oli vähän fiilistäkin siellä ja tosiaan tosi hyvän ja tärkeän asian puolesta, niin tosi hienoa, että kaikki pääsi jäädä, ketä pyydettiin ja saatiin hyvät pelit aikaiseksi. Niin, itse ottelusta vielä päättyi 3-3 tasapeliin. Miltä tuntui viilettää jäällä pelikanssin liigamiehiä vastaan? No onhan se aina hauskaa olla jäällä. Itse kuitenkin junnuna pelasin paljon ja nykyään sitten tietenkin aikaa vähän vähemmän lätkälle, mutta aina kun pääsee, niin se on hauskaa ja saatiin hyvä joukkue kasaan ja oli kiva olla ihan kunnon pelimiesten kanssa samaan aikaan jäällä. Että kyllä ne kovaa menee ja tosi taitavia ne on kiekon kanssa. Että kyllä aika paljon pisti painetta, mutta me saatiin kuitenkin tasapeli, ettei onneksi sen enempää tullut takkiin. No, sut tiedetään pelikanssifaniksi, kuinka paljon olet ehtinyt seurata pelikanssin edesottamuksia tällä kaudella? Joo, itse junnuna tosiaan Lahdessa pelasin kiekkoreippaassa ja sitten luonnollisesti seurasin pelikanssin pelejä pienemmänä paljon ja nykyään sitten niin kuin mulla työhommat menee, niin on vähän vähemmän aikaa tietenkin Suomessa ja näin, mutta sitten kun on vapaata, niin koitan ehtiä katsoa matseja ja tänä vuonna en ole valitettavasti vielä ehtinyt, mutta on tässä vielä pelejä jäljellä, niin toivottavasti johonkin. Ja kyllä mä aina välillä tuloksia seuraan ja kiva on katsoa aina, kun menestystä tulee ja aina kyllä tsemppaan. Toivon aina kaikkea hyvää peli kanssa. Uusi formulakausikin odottaa jo kulman takana reilun kuukauden päässä. Millaisilla odotuksilla lähestyt tulevaa kautta? Hyvät odotukset, että kaikki laitetaan peliin, mitä löytyy ja ei lähdetä häviämään tai emaan kakkosijoista. Että voitosta vaan ajetaan ja täysillä mennään ja ei anneta periksi, että hyvillä fiiliksillä. Yes, kiitos paljon. Kiitos.